Siis miten työpaikkakiusaus ilmenee, aikuiset ihmiset purkaa pahaa oloa vai hää? No, joo. Mutta se voi myös olla sitä, että tästä on siis tarkat niin kuin määritelmät olemassa, että jos niin kuin tuntuu siitä, että on työpaikkakiusaamista, niin siitä voi käydä lukea. Mutta vaikka sitä, että on ihmisiä, jotka on eriarvoisia työpaikalla, että säännöt koskee kaikkia muita paitsi häntä. Tai se, että se hoveroisi silleen sun niskan takana ja hengittää siihen, ja se vaan niinku, se venaa, että sä teet jotain, mistä se voi sanoa sulle. Niin ihan suoraan semmoista, että on silmätikkuna. Tai sitä työyhteisössä tavallaan, että kukaan ei sua esimerkiksi saanut huomenta. Porukka on vaan sen niinku naama kurtuva sitruunan syöneenä. Mut sit muut ihmiset voi saada sen huomenen siellä. Kaikista ei ole pakko tykkää, mutta niin peruskohtaja sun, että on ihan kiva. Että jos niin kuin yksi ihminen suljetaan työyhteisöstä täysin ulos, niin se on työpaikka kiusaamista. Eikö yläasteelaiset kiusaa? Joo, ne kiusaa, mutta sitten nämä samat yläasteelaiset, ne voi jatkaa sitä kiusaamista työelämässä, jos kukaan ei koskaan sanonut, että tämä ei ole okei. Okay. Niin työyhteisötkin vaatii sitä, että niistä pidetään huolta. Ja sitten se, että se on tosi vaikeaa, jos se tulee esimiestasolta, esihenkilötasolta niin kuin se epäasennen käytös. Koska sitten muidenkin on helppo tarttua se, että pomo tekee näin, niin mäkin saan tehdä näin. Ja sitten on pirumeera, sitten on paha. Ikävä kyllä viime kesänä on tullut niin kuin juttua siitä, että siis nuoret joutuu tämmöisen niin kuin työpaikkasimputtamisen kiusaamisen kohteeksi, kun ne ei tiedä omia oikeuksiaan työpaikalla. Et kesätyöntekijät joutuu tämmöisiin yhteisöihin, missä on tämmöistä kiusaamista, niin voi jehna sentään. Kuka niistä pitää huolta, jos ne itse tiedä vielä niinku oikeuksiaan sen työpaikalla. Ja sitten kun se voi mennä siihen, että niinku liksaa ei makseta ajoissa sen takia, että sä oot kesätyöntekijä, kun ei sulla ole väliä. Ei kesätyöntekijä ole väliä.